tehdään tämmönen 200 tilaajan spesiaali MS200 remontti pätkä ja tähän vaiheeseen se nyt tänään jäi ja jatkuu sitten kun seuraavan kerran on aikaa ja seuraavaksi niin mä käyn vähän läpi, että mitä mä oon tässä tehnyt ja en ole tosiaan mikään ammattilainen näissä hommissa. Ekaa kertaa teen tällaista ja katsotaan tuleeko tästä vehettä. Tämmöistä opiskelua tää on. Mutta pistetään pyörimään tuosta tuo setti. No niin, morjesta. Jatketaan tätä Steel MS200 projektia vähän eteenpäin. Tuli ne osat tuolta Saksasta. Tuommoisesta firmasta. Ja siinä on nyt tiivistesarja. Sitten on noin Stefat. Ja nämä Stefat, niin nämä näyttää olevan nyt tämä tämmöinen tarvike Stefa, mikä on tavallaan niin kuin enemmän normaali Stefan näköinen, jossa on toi vähän ne kumisempi ja sitten siinä on noin näkyy tuo jousi tuolla sisällä. Eli se stiili alkuperäinen Stefa on semmoinen vähän pakeliitin tyyppinen, semmoinen tosi kova Stefa. En tiedä yhtään kummat sieltä tulee, mutta näköjään nuo. Nämä voi olla vähän helpompi asentaa. En sitten tiedä, että minkälainen ero niillä muuten on. Niistä on jonkin verran videoita YouTubessa englanninkielisiä, niin noista Stefoista. Sitten on laakerit ja sitten niin kampiakseli. Uusi. Ja mä aloittelen asentamaan noita. Vähän on uusia työkalujakin tuohon hommaan nyt olemassa. Katsotaan miten tää onnistuu, minkälaista kiroilua tää on tää touhu. Okei, niistä uusista työkaluista niin pari laakeri-irrotustyökalu settiä tässä nyt käytössä, toinen niistä tämmönen Pilteman setti, jossa on siis erikokoisia näitä erikokoisille laakereille tarkoitettuja tämmösiä paikalleen asetusvermeitä. Nää on suunniteltu niin, että nää laitetaan tuohon päähän ja sitten lyyä vasaralla se tuonne sisälle, mutta mä teen mieluummin vähän tälleen niinku rauhallisemmalla tyylillä, eli tuo just löytyi sopivan kokoinen tuo työkaluosa. Ja sitten mulla on kierretanko täällä sisällä, mikä on tuolta, mä oon sisältä teipannut se, että se ei raavi noin tuota laakeria. Niin toisella puolella on tämmönen iso hylsy ja sitten toisella puolella on tää tuota työkalun osa. Ja sitten tästä niin noilla avaimilla lähdetään kiristämään sitä, niin se pikkuhiljaa painaa sen tuonne petiin tuon laakeri. Vähän rasvaa on laakerin ympärillä, että se luistaa sinne ja tälleen niin se menee silleen aika hallitusti ja näkee, että se menee suoraan sinne perille. Sitten jos se lähtee menee vähän vinkkeliin, niin sitten voi ottaa irti tämän työkalun ja sitten napauttaa kevyesti vasaralla silleen, että se on tämän työkalun kanssa, että se menee suoraan ja sitten jatkaa taas tällä. Siinä menee vähän aikaa, mutta se menee vähän hallitummin. Tapana itsellä on vähän turha paljon hätiköjä näissä hommissa ja sitten huomaa, että jotakin meni rikki taas yllättäen. No niin, vähän mä sitä jouduin oikaisemaan ja katsotaan nyt, jos saisi näytettyä tämän periaatteen. Kyllähän varmaan kaikki jo se ymmärti, mutta sinne se pikkuhiljaa uppo. Eli mä laitan sen nyt tonne paikalleen. Mennään seuraavaksi sitten. Mä laitan nämä laakerit molemmille puolille paikalleen ja sitten siirrytään noihin Stefoihin. Ne saattaa ollakin aika jänniä laittaa. Okei, tuo pusla tai Stefa-asennus ei ollut kyllä vaikea homma. Se meni sinne ihan painamalla vaan se vähän öljyttynä ja tosiaan se stiili alkuperäinen Stefa on semmoinen kova jotain pakeliitin tyyppistä, niin
sitä se joutuisi naputtelemaan, tai siinä kanssa pitäisi olla tarkkana, ettei sitä riko, mutta tämä tämmöinen ainakin niin meni kyllä vähän pelottavankin helposti tuonne sisälle, että kuinkahan se tiivistää. Kai se sen tiivistää sitten. Ilmeisesti näissä kaksitahtivehkeissä se on aika kriittistä, että se kampikammi on tiivis. Jees, nyt mulla on siinä lohkot paikallaan, tiiviste tuolla välissä. Ja mulla on nämä ruuvit tälleen, mä oon merkannut, laittanut tämmöisen filmipurkki ja laittanut, että missä mikäkin on. Elikkä ne kannattaa pitää aina säilössä silleen, että muistaa sitten, varsinkin jos tälleen, kun välttämättä ei samana päivänä saa kaikkea kasaan, niin sitten kun jonkun projektin jälkeen aloittaa taas etenemään tätä, niin sitten ei muista enää, että mikä ruuvi minnekin tuli. Ja tässä mulla meinas käydä semmonen köpelyhomma, että kun mä kuvittelin ottaneeni kaikki lohko ruuvit irti, niin ihmettelin, kun se ei leviä millään tuo lohko tuosta, niin tuolla tommosen öljypumpun kumin alla oli vielä yksi ruuvi. Niin ei ollut kaukana, että olisin teutaroinut rikki koko laitoksen, kun se olikin kiinni vielä sieltä välistä. Eli semmoista siinä voi käydä, kun innoissaan aina tekee juttuja. Tässä on välillä vähän miettiäkin. Okei, nyt on mäntä paikallaan ja männän kanssa on vähän pirullinen tuo, eli sinne tuli laakeri tuonne kiertokangen ja tuonne yläosaan, sitten toi tappi tuonne sisälle ja sitten tommoset, ei niitä ehkä saa kuvattua, mutta tommoset hengettömät pienet rautalankajudanset, mitkä pitää sen tapin tuolla sisällä. Ja ne rautalankat on tympeä laittaa, tai tympeä, mutta ne tahtoo olla semmoiset, että ne pinksahtaa sieltä aina pihalle. Ja se kun lentää jonnekin tuonne navetan lattialle, niin soro nousee. Sitä ei sieltä kyllä taho millään löytää. Voi vaan sitten olla tyytyväinen itteensä, kun kuulee sen pienen ropinan jossakin. Mutta ne on nyt siellä paikallaan. Seuraavaksi alkaa toi sylinterin laitto, eli tuohon tulee tiiviste väliin. Ja kun sylinteriä laittaa, niin tässä mä nyt laitan tämän vanhan männän tänne takaisin, niin tuo, kun tämä ei ollut leikannut tai mitään tämä kone, niin tuossa näkyy tuommoinen tappi tuossa kohtaa. Niin tuo männänrenkaa, tuo välikkö pitää asettua niiden tappien kanssa samaa. Muuten se ei mene paikalle. Ja tietenkin pitää laittaa vähän öljyä tuohon ympärille, että se luistaa hyvin. Ja siinä ei pitäisi voimaa tarvita, kun laittaa hän sinne paikalleen. Muuten ne menee poikki noin männänrenkaan. Sylinteri on nyt paikallaan. Se oli aikamoinen nysvyy se laittaa se mäntä tuonne sylinterin sisään. Mä suunnittelin jo tässä semmoista. Yksi vaihtoehto on siellä olemassa työkalujakin, mutta sille, että tekee ohuesta pellistä. Nyt on peltipurkista tämmöisen vanteen ja sitten tämmöisellä pannalla laittaa ne männänrenkaat sinne paikalle ja sitten liuuttaa sinne sylinteriin. Mutta tuo meni nyt ihan okosti nyt tonne sisälle, mutta on se vähän semmonen nysvyy homma. Ja neljällä pultilla, aika pienellä on tuo sylinteri kiinni tuossa, niin mä laitan ne nyt paikalleen. Ja tässä nyt kun kiristää, niin ristikkäiset aina ja pikkuhiljaa kiristelee sitä momenttia, vaan tietenkin olisi hyvä olla niin, ja katsoa sitten tarkasti, että mihin momenttiin se tulee, mutta nuo ei millään älyttömällä kireivellä ollut niin mä vähän nyt käsiin semmoiseen tiukkuuteen, että se pysyy siinä, mutta ei tarvii ihan kädet valkoisena vääntää. Noin, nyt seuraava vaihe on yhdistää tämä kokonaisuus, jossa on tämä lohko ja sitten kiertokampi ja sylinteri ja systeemit, niin tuohon osaan, missä on polttoainetankki. Tänne alle tulee sitten vielä toi pakoputki. Tän näköinen osa. Ja siihen tulee vielä tommonen pieni metallinen tiiviste tuohon kohtaan tuonne alle. Ja mä purkaessa otin niin, että tää lähti ihan täältä pois, eli tuo oli paikallaan tuo osa, missä on sylinteri ja
nuo, niin mä kokoan sen nyt sitten samalla periaatteella. Tai sitten mun pitää laittaa tätä niinku yhtä aikaa. Katsotaan, minkälainen setti se on. No niin, nyt on tankki ja tuo sylinteri ja lohko-osa naitettu yhteen. Tuo oli pakoputki kahdella pultilla tuolta alta. Ja tuonne tuli semmonen muovikappale tuonne päätyy, minkä mä tietenkin menisin unohtaa siitä. Ja sitten kaksi ruuvia päällä ja kaksi ruuvia tuolla alla. Sitten seuraavaksi pitäisi asentaa siihen toi kahva ja yläosa. Siinä tulee olemaan tää kurkku. Niin se on vähän se ehkä semmonen haastava paikka. Se pitäisi saada mahutettua, niin katsotaan. Miten mä saan se ujutettua. Sitten pitää tietenkin samalla aina seurailla, että minne näitä letkuja menee, että ne tulee oikeista paikoista pihalle. Mä oon kokeillut paineistanut nää. Monestihan yksi ongelma käynnistyksessä on tää, että tää polttoaine letku on jostain murtunut ja hapertunut. Se mä oon nyt koestanut, paineistanut, että se pelittää. Sitten netistä katsoin, niin yksi semmonen ongelmakohta on tää korkki. Eli tässä on semmonen tiiviste. Ja jos tää tiiviste on mennyt rikki, niin sitten se ei ole ilmatiivistä tää tankki, jolloin se ei tuota pelitä tää kone. Mutta mä oon sen kokeillut, niin se pitää kyllä semmoilla painella, millä kun puhaltaa tuonne letkuun. Et tietenkin sen olisi voinut sinne vaihtaa samalla, mutta sit mä kiroilen sen kanssa joskus myöhemmin. No sainpa sen sinne kuitenkin laitettua. Elikkä tossa näkyy toi kumikurkku, niin ihan silleen tein, että pikkusen koitin työntää tätä nakkia tuonne alle ja rytätä sitä niin, että saa nuo reunat tuolta ylös ja sitten jostain lähtee nykimään sitä sisälle päin. Siihen olisi voinut tehdä niin, että virittelee narun tuohon ympärille, että se supistaa se ja sitten vetää se sisään. Semmoisia konsteja ainakin on nähnyt tuolla käytettävä netissä, mutta sain sen tuohon paikalle rikkomatta mitään. Tuolla oli yksi letku, mikä piti laittaa tänne se tulee tuohon reikään sieltä, mitä ei ikinä tulekaan, en itse tiedä tarkalleen, että mitä se työntää tänne. Mutta se piti laittaa sieltä liitokseen ja sitten polttoaineletku tosta tuo sisälle. Sitten täällä eessä oli sähkö ja vähän se, eli tuolla kahva alla, niin siellä piti liittää yksi apiko liitos kiinni. Ennen kuin laittaisin tänne paikalle. Mutta nyt itse asiassa mä tajusin, että mä oon tehnyt virheen. Muhan täytyy laittaa tänne se liitososa. Eli justiin. Eli tämä näin tietenkin. Voi hyvänen aika. Kiva homma. No, ei mitään. Nythän sen pitäisi mennä sitten hienosti, kun kerran sen on jo tehnyt. No tässä olikin onni onnettomuudessa. Mä sain se ujutettua tuonne väliin. Eli sinne tuli se osa ja sitten tuo mahdotus tuon ruuvin alle. Ja tuo kahva tulee kolmella ruuvilla, kahdella isommalla ja yhdellä tämmöisellä pienemmällä. Kaikki on samannäköisiä tämmöisiä vähän erikoisruuveja. Eli tuonne yksi pitempi, tuonne yksi pitempi ja sitten tänne kahva peräosaan niin tulee yksi. Okei, nyt semmoinen kohta, missä tosi harrastajat niin kauhistuu, mutta tässä on edellinen purka ja vähän hävittänyt ruuveja, niin löytyi samalla kierteellä, saman mittaiset, tosi ristipäällä, eikä ole sillä lukko kannalla. Mutta mä laitoin nyt niillä kiinni tuo öljypumpun tuohon. Ja tosiaan niin tuonne gummiosan sisälle menee tuota, niin mistä se tulee sitten tänne ketjulle se öljy. Ja sitten tuolla niin toi öljyletku, senkin mä oon koepaineistanut, että se letku on ehjä. Noin. Sitten pitää laitella näitä suojamuoveja tuohon päälle vähän. Joo, toi sytytys tai tulpalle menevä johto, niin piti laittaa vielä tuolta tuon öljypumpu alta tuolta. Sitten siinä joku tommonen lämpö suoja tossa noin, kun se on tuon sylinteri vieressä. Mutta täällä tosiaan on vähän ongelmaa ehkä luvassa, että täytyy jatkaa jollain piuhaa ja sitä rataa. Ok, mä laitoin tonne ton
Eli tässä on se pyörä, joka pyörittää sitä öljypumppua sitten tuolla noin. Ja nyt pitäisi laittaa sitten toi käli, että tämä nyt on nimeltään tämä osa, joka pyörii tuota magnetoa vasten ja tekee siellä sitä magneettisuutta ja saa aikaa sitä sähkövirtaa. Tässä on nyt tämmönen pienen pieni hengetön metalliosa, joka tulee tänne akseliin, joka sitten lukitsee tän oikeaan kohtaan tuohon loveen. Sen jälkeen se kiristetään mutterilla paikalleen. Täytyy kohta lopetella, että tänään on Sarin syntymäpäivä, niin voi olla, että touhutaan jotain synttärihommia sitten. Jees, kiitos seurasta. Tähän kohtaan tosiaan se jäi, niin kuin alussa sanoin, 200 tilaajaa täynnä. Se on 2 kertaa se, mitä mä kuvittelin, että ikinä voisi tilaajaa tulla. Ja kiitos siitä ja toivottavasti jotain mielenkiintoista näissä videoissa on. Että kaikenlaistahan sitä tulee laidasta laitaan tehtyä ja tusattua enemmän tai vähemmän onnistuen tai sitten kantapaan kautta oppien niin täällä maalla. Jees, no niin, kiitos.